selätteet ihan. Kyllähän on kyllä aika ihan kuivan näköistä, että ei tää edes lähde kunnolla tää tapetti täältä. Tää on ihan tiukasta tää tapetti täällä ylhäällä. Se ei oo täältä vuotanut. No joskus on pikkusen tosta alkanut. Tossa on. Tää puoli on niinku enemmän vuotanut. Pysyisköhän se siinä? Tääkin polttaa tota. Tuntuu leikkaavan tuo toinen terä paremmin kuin tää. Nyt. Mitenkä pahasta. Sitä kuppien reuna. Omatta.
Tilasin Temusta tommosen koelautakameran, tuulilasikameran. Maksoi jotain varmaan, en nyt muista. Hinta näkyy näytöllä. Tossa mä en oo vielä ottanut noita tiedostoja pihalle tuolta, mutta ainakin toi näyttö mikä tossa näkyy, niin siinä kuvanlaatu näyttää olevan ihan niinku yllättävän hyvä, mutta sehän vähän se ylivalottaa, et eihän tos dynamiikkahan nois on aivan naurettava, mutta kyllä mä nyt vähän yllätyin kuitenkin Temulaadusta, että ihan ok, joo. Tämmönen. Me lähdetään nyt Lahteen ja pitääkö vähän Lahdessa ostelees vähän karavaani tavaraa Hymerin korjausta varten. Sitä poppelivaneria eli lentokonevaneria, 3 millistä vaneria, mitä noissa Hymerin seinissä on, niin pintavanerina, niin sitä saa vapaa-aika.comista. Niille tulee vasta keskiviikkona uudet erät. Ne oli just myynyt viimeiset levyt pois. Mä käyn keskiviikkoon eli parin päivän päästä. Nyt on, kun tätä kuvataan, on sunnuntai. Keskiviikkona saa vanerit ja nyt mä haen sitten vähän oheistarviketta siihen, mitä siihen nyt tarvii sen vanerin asennukseen, niin näette kohta sitten mitä ostelen ja vähän muutakin. Ai niin, ja hei, pysykää videon loppuun asti mukana, nimittäin videon loppupuolella sitten puhutaan vähän tosta tankkikaasupulloista. Mulla on vähän asiaa niistä, niin katsokaa koko video loppuun asti. Ensin Tokmannille. Tervetuloa. Meillä. Tätä menee. Mä en tosta öljyä. Polo vie vähän öljyä. Ei paljon, mutta pikkusen kuitenkin. Niin sen verran kuitenkin, että öljypurkki pitää aina olla mukaan. Niin. Mikä noissa Volkswageneissa on, kun ne aina vie öljyä? Kaikki Volkswagenit vie aina öljyä. Joko ne kuluttaa öljyä tai sitten niissä on öljysihti tukkeessa. Niissä on aina joku öljyongelma on Volkswageneissa. Miksi? Onko se vaan perhekotitalous vai? Ei niin, sitä mä just katon, mutta ei siinä mitään lue. Ei. Kaksikymppiä. Pillivaahtoa tarvii, uretaanivaahtoa Hymerin tiivistykseen. Tästä tulee siis, tää perusuretaani kelpaa kyllä ihan hyvin tohon sängyn pohjaksi. Siinähän on Hymerissä siellä Alkovin sängyn pohjalla, siellä on joku noin paksu kerros uretaania siellä pohjalla reunoi myöten. Niin mä kun joudun raapimaan aika paljon sitä pois, että mä saan ne seinäjutut sieltä esille, seinävanerit sun muut, niin tällä on hyvä täyttää ne nurkat, alanurkat ja sit muutenkin se sänky, kun se on semmonen, siinä menee sellaisia uria nytte, niin mun täytyy ne urat täyttää. Nehän on niinku ilmankiertoa varten ne urat siellä, ne olisi sinänsä hyvä olla siellä, mutta nyt tässä tapauksessa mä vedän ne umpeen ja mä teen sitten patjalle ihan oman
semmoisen ritiläkön sinne sitten ilmankiertoa varten sen pohjavanerin päälle. Et sen sängylle tulee joku vanerilevy. Mä en ole vielä mitenkään päättänyt sitä, että teenkö mä siitä pohjavanerista niin kuin irrotettavan vai liimaantuuko se sitä uretaania vasten. En tiedä nyt vielä. Ehkä se liimaantuu sitä vasten todennäköisesti, ellei mä nyt keksi jotain syytä, miksi ei. Mutta kuitenkin se uretaani pitää saada tasaiseksi, että joku vaneri siihen on läntättävä joka tapauksessa turpoamisen ajaksi päälle. Et sitten joko laittaa siihen joku kalvo väliin, että sen saa sen vanerin, ettei se liimaannu siihen. Tai jotain tollaista, mutta en tiedä. Ehkä mä liimaan sen vanerin vaan siihen päälle, en tiedä. Saa kommentoida neuvoja, jos jollain on jotain hyviä neuvoja asiaan liittyen, niin vielähän se nyt ei ole ajankohtaista, että se on vasta sit kesemmällä, kun mä sen alkovin teen. Mä teen sen sivuseinän ensin valmiiksi ja sit kun tässä nyt ollaan maaliskuun puolella, niin varmaan huhti-toukokuun paikkeilla alkaa olemaan hyvät lämpimät kelit silleen, että siellä pystyy hyvin, ikkunat pitää auki ja ilma kiertää ja muuta siellä alkovissa sitten kun touhuilee siellä ja niitä mätiä seiniä poistelee. Ja muutenkin se alkovin osa on semmonen, jossa tarvii sitten noita tiivisteitä, kattotiivisteitä ja siellä menee alkovin niin kuin tuulilasin yläpuolella siinä eessä siinä alkovissa, siinä menee sellainen alumiinilista, jossa on tiivisteet, jotka on pettänyt jo varmaan 20 vuotta sitten. Ja sen listan alla, se lista on kiinni sisäpuolella olevassa rimassa, joka on mätä. Eli se menee poikittain se rima, niin se pitää kaivaa pois sieltä myös. Se pitää saada niinku aika auki se koko alkovin osa siitä silleen tiivisteiden kohdalta, niin pitää olla kesäkelit mielellään, että kun niitä ruvetaan sitten availemaan, kun ne pitää sitten tiivistää massalla kuitenkin ja näin, niin se on hyvä, että massatkin kuivuu sitten hyvin eikä tule mitään pakkasöitä ja muuta, niin että tulee sitten hyvät saumat ja tiivisteet ja systeemit sinne, niin alkovi tehdään sitten vasta kesemmällä. Mutta nyt toi sivuseinä, niin se nyt ei uretaani taida kaivata, kun siinä säilyy aika hyvän ehjänä ne. Sieltä ei tarvitse mitään rimoja poistella eikä mitään, että ei se sivuseinä, että vaikka kosteusmittari kosteutta näyttikin ja siellä oli toki kosteutta, mutta ei se kuitenkaan niin kuin se vaneri itsessään mätää ollut. Mä oon nyt ottanut puolesta välistä seinää alas asti, niin ei siellä niin kuin mätää ole ollut, kun siinä kaasukaapin niin kuin sisäpuolelta, kun katsoo se kaasukaapin kotelo, niin sen ympärillä on ollut ainoa mätä. Pintahometta kyllä on ollut kyllä siinä vanerissa, että sehän on huono, mutta ei se niin kuin mätä se vaneri ole, vaikka olisin odottanut, että se olisi niin kuin tosi mätää joka paikasta, mutta ei se, vaikka se on kosteutta tullutkin siihen vaneriin niin, ja homettakin, niin ei se silti se vaneri on mätä. Et nyt kaikki, jotka siellä sanoo, että auto on ihan niin kuin laho, siis lahoa, mädällä tarkoitan lahoa, niin ei se kosteus aina sitä tarkoita, että se on laho. Mutta kosteus usein kyllä tarkoittaa sitä, että hometta siellä on, ja sehän nyt on ainakin terveydelle pahempi kuin laho. Lahossahan ei sinänsä terveydelle ole mitään niin pahaa kuin home, että siinä mielessä laho on autolle huono ja home on ihmiselle huono, että silleen. Heinolan Tokmanni on nyt käyty. Nyt jatketaan matkaa Lahteen. Piltemässä ei saanut kuvata. Kuulemma myyjä sanoi, että Piltemässä ei saa kuvata. No, sitten laitettiin kamera pois ja se oli kamera tuossa Sofian kainalossa, niin mentiin kassalle, niin se myyjä piti muovipussiin naamassa ees koko ajan, vaikka kamera oli siis kainalossa silleen, että ei kuvata mitään, vaan kannetaan vaan kameraa kainalossa. Sillä oli muovipussi naamaneessa.
että kysyin, että onko ihan näin, että ei oikeasti saa kuvata Biltemassa. Niin. No joo, on meillä ollut kuvaajia, mutta näin se. Silleen tosi vaikeasti sanoa. Mä kysyin, että ihan oikeasti on kuvauskielto. Sitten se ei enää vastannut mitään, se vaan otti seuraavan asiakkaan siinä. Ei vaan tainnut itse haluta kameraan. Ja siis sehän on ihan ok, jos et halua kameraan, niin ei sitten, eikä mä nyt ihmisiä ole muutenkaan kuvailemassa täällä kaupoissa. Se on ihan ok, jos ei halua. Ei sit tarvii alkaa valehtelemaan, keksimään omia lakeja, että ei saisi kuvata. Mut joo, nyt otetaan spray-liimaa. For Connect spray-liimaa. Parasta. Tää on parasta. Löytyy Kärkkäsen verhoilu, tai siis tuolta autostereo, autohifi puolelta toi For Connect, kun niillä noita supparikoteloita ja kaiutinkoteloita verhoillaan, niin noi hifistelijät käyttää tota For Connectia. 12,90 € purkki. Bilteman spray-liima olisi ollut, oliko se 7 € purkki. En sit tiedä laadusta. Jos jollain on kokemus noita spray-liimoista tai niiden eroista, niin kommentoikaa. Tää? Niin. Sekin kivan tuntuu. Katsotaan tässä se seinävanerin kangas. Mä ajattelin, jos mä päällystän sen jollain. Joo, 15,90. Tässä olisi 13,90. Hengittävää. Expomatoltahan sais, sellainen kuin expomatto.fi. Sieltähän sais kans ihan autoverhoilukankaita. Nämä on tavallisesti niinku huonekaluverhoilu. Sieltä saisi jopa 7,90 metriä. Täällä on 10 metriä. Joo, ei mä nyt varmaan Kärkkäisen tosta verhoilukangasta. Kyllä mä varmaan sieltä Expomatolta, se on Ylöjärvellä firma. Pitää varmaan käydä. Niillä on vaan aika kallis käsittelymaksu, se että ne leikkaa sen maton. Ja ottaaks ne 20 vai 40 siitä, että ne leikkaa sen, eli käsittelykulu. Sen päälle tulee vielä joku aika kallis 20 postikulu. Niin siinä se 4-60 €, mä en muista paljon, mutta aika paljon menee niinku pelkkiin kuluihin. Et matto on muuten halpaa, oliko se 7,90 metriä ja sitä saa niinku 2 metriä leveänä, joka riittäisi hyvin. Kun toi Kärkkäisen 140 leveä on vähän, mä muistan, se kyllä taitaa riittää, 120, mutta kuitenkin niin sieltä Expomatolta saisi ihan oikeaa verhoilumattoa. Niin se on vähän paksumpaa, 4 milliä paksua. Se on niinku tosi hyvä ja siistin näköinen niinku kangas. Se sopisi tosi hyvin siihen seinäkankaaksi verhoiluksi. Tosiaan sillä epoksimaalilla maalaan sen seinävanerin kauttaaltaan, niin se on sitten vettä hylkivä, se ei sit mätäänny enää se vaneri. Ja siihen päälle sitten toi verhoilukangas, auton verhoilukangas. Niin mä luulen, että se on aika jees. Ja saman mä teen sinne alkoviin myös. Sinne mä laitan ainakin sitä verhoilukangasta, koska sitä meillä on. Sitten on 2 metriä, mutta se ei ihan riitä mun
no se molempiin se ei joka tapauksessa riitä. Se riittää jompaa kumpaa, seinää tai alkoholiin. Mä tarvin joka tapauksessa sitä lisää. Niin kyllä mä varmaan sen Expomaton laitan. En tiedä miksi mä luin, että tässä lukee viherpesun kestävä. Mulla on lukihäiriö. Viherpesun kestävä. Mä sain edullisesti tällaiset matkailuauton etupenkit, joissa on käsinojat. Nämä on tosi siisti kuntoiset. Toinen penkki on kääntyvällä alustalla, niin kuin tossa mun Hymerissä tarvii ollakin. Toisen penkin ei tarvi kääntyä, mutta toisen tarvii kääntyä. Nämä on tosi siisti kuntoiset ja käsinojat on vielä kaiken lisäksi nahkaa. Sopii Hymerin väreihinkin kivasti ja onpahan käsinojat. Se on kyllä ihan ehdoton juttu meikäläiselle, että käsinojat pitää olla. Niin näitä täytyy tässä nyt alkaa asentelemaan sitten seuraavaksi. Nyt on vaneria, kävin ostaa vaneria, seinävaneria, tällaista tosi ohutta seinävaneria, joka just mahtui tänne autoon. Tää on 3,6 millistä, kun Hymerissähän on minun mittausten mukaan 3 millistä. Eli tää on 0,6 milliä paksumpaa, mutta tää, no ehkä se on, vaikuttaa tosi ohuelta, mutta ehkä se vaan vaikuttaa, kun ne on tällaisia isompia paloja tässä nyt, mutta ostin mä tosta hiomapaperia kans, että karkeata hiomapaperia, niin saa ne saumat sit silleen ja vähän sen tätä pintaa ehkä hiottuu litteemmäksi vielä, että ohuemmaksi. Jos tarvii, kyllähän sit siitä saumojen kohdalta tarvii vähän hioa tasaisemmaksi. Niin. Mut nää oli Byggmaxista tosiaan, alle 4 millistä ei oikein löydy muuta kuin Karavan kaupoista aika kovaan hintaan. Mun piti tuolta yhdestä Karavan kaupasta ostaakin 3 millistä poppelivaneria, eli lentokonevaneria, mutta siellä viivästyi noi toimitukset nyt sen verran, että en jäänyt nyt enää odottelemaan, mä tarvin nämä vanerit. Niin Byggmaxista löytyi 1,22 kertaa 1,22 tällainen neliskanttinen pala 3,6 millistä, niin tää oli 24,90, kohan tää oli per pala. Eli se ollaan 50 meni nyt tässä, 2 levyä ostin, niin päässään maalailee epoksipohjamaalilla. Ensin pitää leikata palat oikein kokoisiksi ja sitten epoksipohjamaali kauttaaltaan saumoihin ja etu- ja takapuolelle ja sit vaan sprayliimalla seinään kiinni ja mullahan tulee sit saumoihin, laitan varmaan koriliimaa tai jotain, tasotan sen sit sillä sen sauman, ettei jää mitään rakosia sinne ja joku verhoilu. Mä oon miettinyt tällaista verhoilukangasta, mitä täälläkin nyt on, tämmöstä tummaa, mustaa tai sitten hiilenharmaata. Niin katsotaan. Tai sitten tulee joku tapetti. Kyllä mä varmaan jonkun kankaan siihen laitan kontaktiliimalla joka tapauksessa. Mutta näillä mennään.
Eihän tästä nyt oo mitään. Joo, tankattava kaasupullo. Nyt mä kerron teille vähän tankattavasta kaasupullosta, tankkipullosta, mitä näitä nimiä nyt onkaan. Mullahan on nyt tuohon Hymeriin tulossa Campco-merkkinen musta teräskaasupullo, tankattava kaasupullo. Ja se on nyt sellaista, mä en tiedä onko se nyt uusi, mun mielestä se on uusi malli siinä mielessä, että se ei tarvii enää 10 vuoden välein katsastusta tai sitä, että se ei olisi enää laillinen pullo. Et siinä on aina se leima, oliko se 10 vuotta se on niinku, sitä kaasupulloa saa käyttää. Sitten se pitää joko tarkastuttaa tai ostaa uusi. Nyt Campcon pullossa on sellainen leima, että se on katsastusvapaa. Ja jollain EU-säännöksellä, mä en tiedä niistä sen enempää, mutta ei tarvi enää katsastaa, eli se on ikuinen pullo niin sanotusti. Kyllähän se 10 vuottakin on jo aika pitkä aika, mutta toi on nyt semmonen pullo, mitä mä suosittelen. Niitä on erilaisia, niitä on alumiinipullojakin sitten, ja sitten on noita teräspulloja. Alumiinipullo tietysti vähän kevyempi varmaankin, mutta en ole sen suurempia vertailuja tehnyt tai mitään tommosia. Että mä nyt kerron tästä pullosta ja tämän pullon hinnat ja muut, ja mistä saatte halvimmalla, tai todennäköisesti ainakin halvimmalla tilattua sen. Nyt kun mä kerron mitä te tarvitte, niin te voitte mennä nettisivulle ja tilata. Saksassahan näitä myydään. Itse tilaisin, jos nyt pitäisi tilata, niin tilaisin sellaisesta kuin vosken.de. Mutta nyt tällä hetkellä, kun mä tätä videoa teen, niin siellä on melkein kaikki loppu. Et siellä ei ole nyt tilattavissa mitään. Mutta se oli, mitä nyt nopealla googlauksella löysin, niin edullisin. Ei ollut kuin siis 30 € eroa tähän seuraavaan nettisivuun, minkä tässä sanon. Ja se on tällainen kuin karatech24.eu. Eli tää pullo, mikä mulla on niin tää on 30 litran 14 kiloa, 30 litraa. Eli kun se perusgrillipullo on 11 kiloa, niin tää on 14 kiloa. Tää on pikkusen vielä isompi. Fyysisesti toi pullo on, mä en ole mitannut, mutta mä väittäisin, että toi on saman kokoinen kuin se perusgrillipullo tai perus asuntoauton kaasupullo, mitä nyt ollaan totuttu näitä 11 kilosia. Ja toi kaulushan on tossa sitten irrotettavissa, että se tuo muutaman 2-3 senttiä ehkä lisäkorkeutta tohon. Mut joo, eli mä kerron nyt, että ton 14 kilon 30 litran kaasupullo, eli sama mikä mulla, niin sen hinnat. Pelkkä pullo, missä on sitten noi liittimet pullossa kiinni tietenkin, niin se on 270 € 33 senttiä tällä hetkellä täällä karatech24.eu-sivulla. Siihen sitten tarvitte tosiaan ne lisäpalikat. Eli pulloon tulee ensinnäkin kiinni tällainen korkeapaineletku. Eli tää on tällaista niinku hydrauliletkua. Tää tulee pulloon ja sitten ulkoseinään, koska te laitatte kaasupullon sitten täyttöpisteen siihen ulkoseinään, jotta se on kiinteä asennus. Kukaan ei sitten huoltoasemilla ala valittamaan, että tankkaat suoraan pulloon ja niin poispäin, niin se on paras ja varmin tapa. Te saatte toki laittaa sen ihan minne haluatte sen täyttöpisteen, vaikka siihen pulloon itsessään kiinni, mutta mä suosittelen sen laittamista auton kylkeen kiinni. Niin tämä tulee sitten siihen kylkeen toi letku ja siihen tulee sitten lisäpalikka. Ja nämä lisäpalikat on vähän ne, mitkä niin kuin porukkaa vähän sekoittaa, että mitä siihen nyt oikein tarvii, kun siihen tarvii muutamat tietyt jutut. Yksi on tää korkeapaineletku. Siellä on 50 senttiä pitkä ja sitten tää taitaa olla metrin mittainen ja sitten on 75 senttistä. Tämähän ei ole kovin taipusaa, eikä tätä ole kovin jäykästi taivutellakaan, että kannattaa vähän katsoa se mitta, että onko 50 senttinen liian lyhyt vai meneekö metrisellä vai 75 senttisellä. Tää letku, toinen pää tulee tohon pullon täyttöliittimeen. Siinä on nuolet tossa, että
sisään ja ulos, niin tiedätte kumpi on sisään menevä kaasu ja kumpi on ulos tulevaa kaasua, ettei mene sitten väärin. Mä en tiedä käykö ne edes väärin siihen, pystyykö niitä edes laittamaan väärin, mutta joka tapauksessa korkeapaineletku pulloon kiinni ja sitten toinen pää pyöritetään tähän sitten kiinni. Tää on nyt sitten se ulkopistoke. Tässä on tällainen läppä ja siellä on sitten mihin se pistooli laitetaan. Pistooli ei laiteta ihan just tähän, mä näytän kohta, mutta periaatteessa tohon noin. Ja täällä on sitten, tuolla tulee sitten seinään kiinni ihan 4 pultilla, läpi pultilla sitten seinää kiinni. Ja paketissa tulee sitten myöskin tämmönen ohjainsapluuna, että voitte piirtää, saatte sitten oikein koko sen reijän tehtyä oikeaan kohtaan. Niin tää sapluuna on kans hyvä, kun se tulee tossa mukana. No niin, eli meillä on nyt läpivienti täyttöpiste siinä autossa. Siitä lähtee korkeapaineletku, mikä menee pulloon. Ja pullosta lähtee ihan normaalisti paineensäädin, niin kuin teillä lähtee nytkin paineensäädin kaasupullosta, niin se lähtee ihan normaalisti tosta pullosta. Et siinä ei ole mitään eroa. Et se paineensädin ruuvataan ihan normaalista kaasupulloa. Se ei ole niinku, se on ihan normi juttu. Sitten kun siinä on se täyttö, niin täyttö lähtee sitten tuolla korkeapaineletkulla. Filttereitä sitten, jos filtteriä käyttää, kannattaa käyttääkin, että LPG-kaasussa siinä on vähän enemmän parafiinia. Se on hyvä käyttää suodatinta. Ei mene sitten niin helposti tukkoon noin kaasusysteemit. Sitten nämä adapterit. Niin nämä adapterit on nyt sellaisia, että ei jokaisessa Euroopan maassa, mutta muutamissa Euroopan maissa vaihtuu se tankkausadapteri, mihin se pistooli menee. Täällä on nyt, mä en edes tiedä mikä tää on. Tossa on tollainen korkki. Tässä on esimerkiksi yksi adapteri. Nyt en muista mihin maahan. Onkohan kertaakaan käyttänyt tätä? En muista. Mutta yleisin on tää perinteinen dish-adapteri. Tällainen lautanen. Tää käy suurimmassa osassa Eurooppaa. Ja miten tää homma sitten käytännössä toimii, niin sulla kun on siellä seinässä tää täyttö läpivienti, niin asemalla tää sen maan adapteri kierretään, siinä on kumitiiviste tossa, se tiukataan tohon. Ja tähän menee nyt lukittuu sitten se, täällä on tällaiset pienet hampaat täällä, niin tähän lukittuu sitten se pistooli. Se lukitaan siihen ja se jää siihen se pistooli. Sitten painetaan kaasua ja se tulee se kaasu sieltä sitten niin kauan kun pullo on täys. Tuossa pullossa on 80% turva automaattinen tällainen fill stop, mikä se nyt on suomeksi? No kuitenkin, että se ei täytä kuin 80% ja sitten se katkaisee sen täytön automaattisesti. Turvallinen, laillinen, se on laillinen tapa täyttää. Pistooli lukitaan irti, kuuluu pieni pihaus, adapterit takas paikalle ja korkki kiinni, omaiset on nähnyt. Näitä on 5 eri adapteria. Toinen yleinen on tollanen mutikka tossa noin. En tosiaan maita muista itsekään, että missä maassa nyt mikäkin oli, mutta sehän selviää aina sit siellä huoltsikaa, kun katsoo sitä, että minkälainen se pistoolin pää siinä on, niin sit kierittelee oikeanlaisen pään siihen vaan. Yhden kerran kun tankkaa, niin sit sen osaa. Ja mitä muuta? Eipä mitään muuta. Korkeapaineletku, läpivienti ja adapterit. 3 asiaa pullon lisäksi. Ja sitten filtteri tietysti, mutta filtterihän teillä on varmaan jo joka tapauksessa muutenkin siellä välissä. Että mulla muuten hyppii nämä jutut sitten ihan, mutta... Sitten katsotaan hinnat. Eli Karatec 24.eu, niin tosiaan toi pullo 270 €. Sitten laitetaan se tonne ostoskoriin. Tuolta jostain etsitään. Laitetaan tosta vaikka metrin mittainen korkeapaineletku, 42 €. Sitten laitetaan tosta LPG Flat Refueling systeemi 33 €. Jatketaan. Katsotaan löytyisikö täältä ne adapteritkin. Laitetaan tohon adapter hakukenttään. Sieltähän niitä löytää. Pelkkä dish-adapteri on 27 €.
Sitten tossa on toi Tank Adapter Nozzle, vasemman puolimmainen, se olisi 29,70. Jos mä katson 60 € toi setti. Siinä tulee noin yleisimmät, laitetaan se. Noin. Siinä on nyt sitten kaikki, mitä tarvitsemme. Katsotaan hinta. Postikulut 14,95, 15 €. Totaali 400 € 50 senttiä. Eli 400 € 50 senttiä Suomeen kotia tuotuna. En tiedä tuleeko kotiin vai lähimpään postiin, mutta tulee nyt johonkin kuitenkin, niin 400 € saatte. Eikä ole sen vaikeampaa. Kuinka helppoa se elämä voi olla, kun siitä ei tee vaikeeta. Suomihan on tästä tankkikaasupullohommasta tehnyt mahdollisimman vaikeaa, eli Suomessahan sä et voi sitten tätä kaasupulloa täyttää. Suomi on vähän sellainen peräkylä, että täällä ei oikein ymmärretä näitä karavaanijuttuja. Ehkä täällä on sen verran huonot yhdistykset, jotka ei oikein jaksa näitä harrastajien asioita ajaa. Suomessa on yksi tankkauspiste, Presso Center Lohjalla. Siellä ne täyttää näitä, mutta tää onkin nyt vähän niinku ulkomaille menijöiden juttu, että sähän saat sen pullon kyllä helposti kiertää irti vaan ton paineen säätimen siitä, pullo kiinni, paineen säädin irti ja laittaa sen paineen säätimen sitten Suomi-pulloa kiinni, niin taas mennään. Voidaan mennä näillä Suomen grillipulloilla sitten, vaihtopulloilla kesät Suomessa ja vaikka talvet sit ulkomailla, niin laittaa sit taas kytkee ton paineen säätimen sitten taas tohon tankkipulloon kiinni, niin taas mennään. Paikkojahan löytyy heti kun Viroon mennään. Joka paikasta Euroopasta ja muualta löytyy tankkauspisteet joka kaupungista heti kun Suomen ulkopuolelle mennään. Et Virossa on jo Tallinnassa heti useampia paikkoja. Ja ladatkaa sellainen applikaatio kuin mylpg.eu. Sieltä löytyy kaikki LPG-asemat ja ehkä suht ajan tasalla olevat hinnatkin näkyy siellä. Niin se matkanteko on taas jälleen kerran vaivatonta. Mutta näin, tää on nyt tää kaasupullohommeli tässä. Ja jos ei Vosken.d:llä löydy pulloja, niin täällä Karatekillä ainakin nyt näyttäisi olevan. Näillä mennään eteenpäin. Kiitti kun katsot videon.